Mun nimeni on Inari Tilli. Mä olin Jouluradiossa, Jouluradion ensimmäinen musiikkipäällikkö vuonna 2003. Jouluradio merkitsee mulle tietenkin paljon kauniita muistoja. Se oli aikamoinen kokemus, kun sai ihan alusta asti luoda uuden soittolistan ja uuden radion. Todella se ihan uuden luomisen jännitys ja seikkailu taisi olla siinä sitä kaikkein parasta. Ja sitten kun alkoi huomata, että kuulijat löytävät sen kanavan, niin se riemu, että tämähän on niin kuin oikeasti joku semmoinen keksintö, mikä vaan odotti keksimistään. Nythän Jouluradio on päässyt sellaiseen reippaaseen 15 vuoden teini-ikään. Hirmu hienoa ollut seurata tämän oman teini-ikäisen lapseni kasvua sieltä alkuajoista lähtien. Eli hyvin rakkain ajatuksin suhtaudun Jouluradioon.